Mitä ovat numerot? Muinaiset egyptiläiset käyttivät kuvamerkkejä eli piktogrammeja kuvaamaan numeroita jo yli 5000 vuotta sitten. Myöhemmin kehitettiin isoista kirjaimista koostuvat roomalaiset numerot. Ne soveltuivat lukujen esittämiseen, mutta ei laskemiseen. Nykyisin käytettävät arabialaiset numerot ovat tulleet arabialaisten välityksellä Hinduilta Intiasta. Kymmenellä eri symbolilla 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja 9 voi esittää minkä luvun tahansa. Piktogrammi Pyörittämällä näitä hindulais-arabialaisia numeromerkkejä voimme tunnistaa tuttuja muotoja. Tämän merkin tunnistaa kakkoseksi ja tämän seitsemäiseksi. Lukujen lyhennetty muoto. Kymmenjärjestelmä. järjestelmä. Laittamalla viisi palikkaa satasten pinoon, kahdeksan palikkaa kymmeniin pinoon ja kuusi palikkaa ykkösten pinoon, näemme kuinka kymmenjärjestelmän luku 586 muodostuu. Binaariluvut Binaarikoodi on tietokoneen käyttämä kieli, joka perustuu binaarilukuihin. Tietokone tulkitsee binarikoodin ja toteuttaa sen sisältämät käskyt. Havainnollistamme tässä kuusinumeroisen eli kuusibittisen binarikoodin käyttöä lampujen avulla. Ykkösbitti sytyttää lampun ja nollabitti sammuttaa sen. Koodi 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0 sytyttää joka toisen lampun. Koodi 1, 0, 0, 0, 0, 1. Sytyttää ensimmäisen ja viimeisen lampun. Murtoluvut. Murtoluku on osa kokonaisesta. Kun jaamme piirakan viiteen yhtä suureen palaan, kukin pala muodostaa yhden viidesosan. Viides osa on murtoluku ja matemaattisesti sitä merkitään 1 kautta 5. Murtoluvun esittäminen tällä tavoin kertoo kaksi tärkeää asiaa. Jakoviivan alla oleva luku, nimittäjä, kertoo kuinka moneen osaan piirakka, kokonainen, on jaettu. Jakoviivan yllä oleva luku, osoittaja, kertoo kuinka monta palaa tai osaa meillä on. Tämä piirakka on jaettu viidesosiin. Tässä on yksi viidesosa, tässä on kaksi viidesosaa, tässä on kolme viidesosaa, tässä on neljä viidesosaa ja tässä viisi viidesosaa, eli yksi kokonainen. Murtolukujen yhteenlasku. Kun pitää laskea yhteen yksi kahdesosa ja kaksi viidesosaa, aloitamme etsimällä niille yhteisen nimittäjän, eli sellaisen luvun, joka on jaollinen sekä kahdella että viidellä. Tällainen luku löytyy aina kertomalla nimittäjät keskenään. Tässä tapauksessa kaksi kertaa 5 on 10. Seuraavaksi lavennamme murtoluvut saman nimisiksi. Koska yhteinen nimittäjä on 10, 1 2 osa pitää laventaa 5 ja 2 5 osaa kahdella. Murtolukujen yhteenlasku on nyt 10 osien yhteenlaskua. 5 10 osaa plus 4 10 osaa on yhtä kuin 9 10 osaa. Murtolukujen vähennyslasku. Koska murtoluvut kolme viidesosaa ja yksi kahdesosa ovat eri nimisiä, ne pitää tehdä saman nimisiksi ennen vähennyslaskua. Yhteinen nimittäjä saadaan kertomalla nimittäjät keskenään, eli 2 kertaa 5 on 10. Kolme viidesosaa pitää siis laventaa kahdella ja yksi kahdesosa viidellä. Tämän jälkeen vähennyslasku on kymmenesosien vähennyslaskua. 60osaa miinus 50osaa on yhtä kuin 10osa. Murtolukujen kertolasku. Murtolukujen kertolaskussa kerrotaan osoittajat keskenään ja nimittäjät keskenään. Eli tässä tapauksessa 9 kertaa 36 ja 12 kertaa 45. Ennen sitä kannattaa kuitenkin tutkia, voimmeko sieventää murtolukuja supistamalla. Koska murtolukujen kertolaskussa voi supistaa myös ristiin, voimme nyt supistaa sekä yhdeksällä että kahdella toista. Supistusten jälkeen osoittajaksi jää yksi kertaa kolme ja nimittäjäksi yksi kertaa viisi. Lopputulokseksi saadaan siten kolme osaa. Murtolukujen jakolasku. Murtolukujen jakolaskussa jaettava kerrotaan jakajan käänteisluvulla. Tässä tapauksessa kaksi viidesosaa jaettuna kahdeksan yhdeksäsosalla on yhtä kuin kaksi viidesosaa kertaa yhdeksän kahdeksasosaa. Ennen kertolaskun suorittamista voimme supistaa ristiin kakkosella. Lopuksi kerrotaan osoittajat keskenään, eli yksi kertaa yhdeksän, ja nimittäjät keskenään, eli viisi kertaa neljä. Lopputulokseksi saadaan siten 9,20 osaa. Prosentit. Yksi prosentti tarkoittaa yhtä sadas osaa. Kun pitää laskea paljonko on 20 prosenttia jostakin luvusta, luku jaetaan ensin sadalla, jolloin saadaan yhtä prosenttia vastaava arvo. 20 prosenttia on 20 kertaa 1 prosentti. Potenssit. Potenssiin korotus on lyhyt tapa esittää laskutoimitus, jossa luku kerrotaan toistuvasti itsellään. Esimerkiksi 2 kertaa 2 kertaa 2 kertaa 2 on yhtä kuin kaksi korotettuna neljänteen potenssiin, ja sitä merkitään laittamalla kakkoselle yläindeksiksi pikku nelonen. Lukua kaksi sanotaan tällöin kantaluvuksi ja lukua neljä eksponentiksi. Pitää muistaa, että kaksi neljänteen ei ole yhtä kuin kaksi kertaa neljä, vaikka kaksi toiseen sattuu olemaan kaksi kertaa kaksi. Neliöt ja neliöjuuret. Kuutiot ja kuutiojuuret. Mitä ovat numerot? Muinaiset Egypt. Mitä on aritmetiikka? Aritmetiikka on oppi luvuista ja niillä suoritettavista laskutoimituksista. Aritmetiikassa on neljä peruslaskutapaa: yhteen, vähennys, kerto ja jakolasku. Murtoluvut, prosentit, potenssit ja juuret voidaan johtaa näistä peruslaskutavoista. Aritmetiikassa käytetyt lyhenteet ovat kaikille tuttuja. Esimerkiksi plus tarkoittaa yhteenlaskua, miinus tarkoittaa vähennyslaskua, kertomerkki tai piste tarkoittaa kertolaskua ja jakomerkki tai kautta viiva tarkoittaa jakolaskua. Yhteen ja kertolasku. Vähennys ja jakolasku. Lukujonot Matemaattiset jonot noudattavat tiettyjä sääntöjä. Esimerkiksi 2, 4, 6, 8, 10 on parillisten lukujen päättyvä jono. Se on esimerkki aritmeettisesta jonosta, jossa kahden peräkkäisen luvun erotus on vakio. Geometrisessä jonossa kahden peräkkäisen luvun suhde on vakio. Tällainen jono muodostuu muun muassa solun jakautumisen seurauksena. Ensimmäisen jakautumisen jälkeen soluja on kaksi, toisen neljä, kolmannen kahdeksan, neljännen kuusitoista ja niin edelleen. Aritmeettisessa jonossa perättäisten lukujen erotus on aina sama. Tämän jonon kukin luku on yhtä suurempi kuin edellinen luku. Geometrisessä jonossa kahden perättäisen luvun suhde on aina sama. Tämän jonon luvut on saatu siten, että edellinen luku on kerrottu kahdella. Mitä on algebra? Algebra on matematiikan osa-alue, jossa lukuja merkitään yleisillä symboleilla, useimmiten kirjaimilla. Algebrassa käytetään yhtälöitä jotka koostuvat muuttujista ja vakioista. Muuttujat voivat saada eri arvoja, mutta vakion arvo on aina sama. Esimerkiksi alla olevassa yhtälössä ympyrän halkaisijaa tarkoittava kirjain D sekä ympyrän kehää tarkoittava kirjain C ovat muuttujia. Sen sijaan symboli pi on vakio, sillä sen arvo on aina sama. Pi. Käyttäen pyörää esimerkkinä voimme osoittaa, että ympyrän kehä C on yhtä kuin pi kertaa halkaisia D. Pyörän halkaisia on 60 senttimetriä ja pi on 3,14. Tällöin pyörän ympärysmitaksi saadaan 188,4 cm. Algebralliset yhtälöt. Ympyrän, eli tässä tapauksessa pyörän pintaala, on yhtä kuin pi kertaa säteen neliö. Piin likiarvo on 3,14 pyörän säde 30 cm ja säteen neliö 904 cm. Kertolaskulla saamme ympyrän alaksi 2826 neliösenttimetriä. Mitä on aritmetiikka? Suureet ja yksiköt. Kaikille suureille, esimerkiksi lämpötilalle, pituudelle, ajalle tai painolle saadut arvot perustuvat määrättyihin yksiköihin. Ennen vanhaan pituuden yksikköinä käytettiin kehon eri osia. Kreikkalaisilla pituuden perusyksikkö oli sormi, ja 16 sormesta muodostui yksi jalka. Paino määritettiin alunperin sen mukaan, paljonko mies jaksoi nostaa. Näistä epätarkoista yksiköistä siirryttiin vähitellen käyttämään yhtenäisiä yksiköitä. Mittayksiköitä ja niiden muunnoksia. Hyödyllisiä kaavoja. Matematiikan kieli. Matematiikan kielessä. Käytetään sanojen ja välimerkkien sijasta numeroita ja symboleja. Varhaisimmat numeromerkit olivat puupalikkaan kaiverrettuja lovia. Lovet jaettiin jonkun pienen kantaluvun mukaan, esimerkiksi kahden tai viiden ryhmiin. Jossain vaiheessa nämä kantaluvut saivat omat merkkinsä ja aritmeettinen järjestelmä alkoi kehittyä. Matemaatikot ottivat käyttöön tietyt symbolit kuvaamaan eri laskutoimituksia. Näin vältettiin plus tai on yhtä kuin kaltaisten sanojen kirjoittaminen. Myös geometriset kuviot, kuten kolmio tai neliö, saivat nimensä ja määritelmänsä. Matemaattisia symboleja. Matemaattisia määritelmiä.